Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Nyt on semmonen olo, että vitsikö tienaisin vähän enemmän rahaa tällä YouTubella, niin mä palkkaisin heti itselleni editoijan. Mä tykkään editoja, mutta tiedättekö, kello on siis jo yli 2 ja nyt vasta pääsen aloittamaan niinku tätä päivää. Täällä on vielä verhokki kiinni joka paikassa, mutta nyt ihan ekana. Pari pahtista, koska nälkä ja kuppi kahvia, että pysyy hereillä. Tytöt tuli kotia ja mä delegoin niille niinku osan kotitöistä ja nyt mä mietin, että mitä mä alan tekemään. Tänään loppuu Kirppiksen myyntiaika. Siellä pitäisi mennä ihan kohta käymään. Ruoka pitäisi tehdä ja vähän pitäisi siivota. Ja sit mä menen tänään Rasmuksen kanssa ensimmäistä kertaa nallepainiin, koska Petri on taas valmentamassa säpää, niin se ei pääse sinne. Ensin mä aloitan näistä pyykeistä, mutta ne ei ole kyllä nyt kiireimmästä päästä. Ehkä mä voisin laittaa pyykkikoneen pyöriin. Kiia. Jos tuo ruoka piippaa ennen kuin mä tuun, niin ota se pois suunnista. Ruoka uunissa ja nyt mä lähdin käymään Kirppiksellä. Mennään katsoa, että mitä siellä on jäljellä. Mä tiedän, että siellä on kyllä jäljellä, mutta mennään katsomaan. Tämän päivän korjaus, tämän päivän asu ihmisten ilmoille. Tämmönen oversize pitkä huppari ja nämä farkut, mitkä mulla on melkein aina jalassa. Ja sitten ajattelin laittaa vaan tennarit tähän. Otetaan Nellaa, halus lähteä mukaan. Ensin Kirppikselle hakee ne loput vaatteet, mitä siellä on myymättä, ja sit mä käyn ostamaan ystävälle synttärilahja. Aika paljon tuli vielä vaatteita takaisinpäin. Toinen kassi oli äitin ja toinen oli mun, mutta ihan hyvin menikin. Mä voin sit kun pääsen kotiin, niin vähän avata myyntejä. Sitten tankkaamaan ja ihan mielenkiinnosta kysyn, että minkälaisia tunteita teillä herättää tämmönen mittarilukema? 18 kilsaa ennen kuin loppuu löpö. Mähän saatan siis ihan helpolla ajaa sen niin, että siinä niinku lukee 0 tossa mittarissa. Mä oon silleen, että jää, pitäis varmaan kurvata tuohon tankkaamaan. No, löytyi ystävälle lahja. Ostin tämän vuoden blossan ja sitten näitä kauniita kukkia. Sitten ollaan täällä keskustassa. Nella meni normaalista ostaan ystävälle synttärilahjaa. Mä en jaksanut. Mä jäin autoon odottamaan. Okei, meinattiin näyttää synttärilahja, minkä Nella osti kaverille, mutta ei vihti näyttää, jos sattuu, että en usko, että kaveri nyt katsoo tätä videota, mutta jos katsot, niin heippa, mutta kiva lahja oli. Tän voi näyttää. Äiti ottaa vielä yhden. Aika hyviä. Kiitos. Nämä on parhaimpia. Miten nämä on nämä isolla nämä pyyhkiät? Porukoille käyty viemässä nyt niiltä yli jääneet kirppisjutut. Ei ollut vaan ketään kotona, niin mä jätin vaan tuohon oveen eteen. Nyt ajettiin tähän ystävän pihaan. Nyt mä käyn hänet yllättäen ovella. Toivottaa hyvää synttäriä. Kotona käyty tasan sen verran, että syöty ja sitten vaihoin nämä vaatteet nallepainiin. Rasmus saa näyttää äitille, mitä siellä pitää tehdä. Nallepainista selvitty. Oli kivaa, oli erilaista, en ole koskaan ollut, niin oli hauskaa. Täällä tulee vettä siis aivan järkyttävästi. Sitten mennään kahtoon vielä Nella ja Petri treenejä. Tosi mielenkiintoinen vlogi teille, kun tää ei ole yhtään autossa istumista ja autossa kuvaamista, mutta this is my day today. Tää
videon loppuun mä kerron vielä, että minkä verran me äitinkaan nyt sitten tienattiin tällä kirppismyynnillä. Meillä oli siis 6 päivää pöytä varattuna Kirpputorilta. Se pöydän vuokra oli 28 € ja sitten Kirpputori otti vielä 20% provisiota siitä lopullisesta myyntituotosta. Ja 6 päivän aikana äitin ja mun yhteismyynti oli 253 €. Siitä 20% pois Kirpputorille, niin noin 50. Ja sitten siitä, jos vähentää vielä ton pöydän vuokran 28 €, niin tälleen niin lyhyellä matikalla, niin reilu 170 sitten jäi niinkö käteen. Ja sitten siitä vielä vähentää äitin osuuden. Mun myyntejä oli enemmän, koska mulla oli lastenvaatetta ja ulkoiluvaatetta, semmoista mikä Kirppiksellä yleensä myy oletettavasti vähän paremmin. Niin mun osuus tosta myynnistä on suurempi, mutta mua harmittaa, kun me ei tehty tätä eilen. Mä en siis tajunnut, että niinku sen myyntijakson jälkeen sä et enää pääse niinku näkeen niitä sun myyntejä, että mitä sä oot myynyt. Mun mielestä toi on vähän niinku hassu, että ne häviää tuolta. Mä en ainakaan löytänyt niitä täältä mistään, kun tässä niinku äkkiseltään yritin katsoa. Ja nyt mä en esimerkiksi enää näe sitä, että kuinka paljon sitä about 70 oli äitin myyntiä. Mä oon ihan semi-tyytyväinen tohon myyntiin, parempi kuin ei mitään. Ja sit kun miettii, että mä vein sinne muistaakseni about 4 kestokassillista kampetta ja mä yhden toin sieltä kotia, että ihan hyvä. Tarkoitus oli alun perinkin se, että kuhan pääsee eroon. Ja mun hinnat tuotteille oli kyllä todella halvat. Voin sanoa, että oli niinku kirppishinnoilla. Oli tossa aika suuri vaiva kyllä tossa kirppishommassa. En oo ihan hetkeen nyt kyllä viemässä, eikä mulla nyt silleen ihan hetkeen olekaan mitään myytävää sinne. Mutta kokemuksena ihan kiva, mutta ei tarvi hetkeen viiä. Mutta ihan kiva, että pääsin nyt niinku ylimääräisistä vaatteista aika hyvin eroon. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän vlogin. Mä oon pahoillani, tää oli nyt aika niinku tylsähkö video. Tässä ei hirveästi tapahtunut mitään, mutta eilinen päivä nyt oli vaan tommonen, että niinku yhtä suhaamista ees takaisin. Autolla ajelua ja asioiden hoitelua ja sit semmosia asioita, mitä en niinku tänne vlogiin kuvaa, niin semmoista tapahtui eilen paljon. Mutta se oli eilinen päivä se tähän päivään. Oikein mukavaa päivää sulle. Nähdään huomenna. Moikka!